Niin, mä päivitin tätä sovellusta. Ja oliks se päivitys niinku oikeesti tässä? Oikeesti se päivitys oli tässä, tää ei oo muuttunut mitään. Milläkään tavalla. Siis me päivitetään nyt ja tämmönen tää on niinku ihan samanlainen. Ja se oli tosta tausta-äänestä, kun mun iskä imuroi. Ja mun ääntä ei oikein kuulu, mutta oikeesti niinku tässä kun se päivitys on. Oikeesti mä päivitin. Tavallaan tän turhaa ja tavallaan en, koska mä silti niinku, se on pakko päivittää, mut silti niinku oikeesti. Tässäkö se päivitys oli? Oikeesti. Oho. Ja mua ei haittaa esim. Jos käyn näin. Ootas, ei. Kun siis käy tälleen, ootas mä nyt värjään ton valkoiseksi. Et jos käy esim. Näin, mua ei haittaa, koska se saa pois. Tälleen. Ja jos te haluatte, että mä teen semmoisen speedpointin, että missä mä näytän mun kaikki tupekaverit ja silleen päläpälä, koska mulla on tullut uusia niitä, joten juu, ja tässä on siis Pokemon Pets. Ja kun mä halusin vaan tehdä tän tyypin. Mä voin kyllä vaihtaa sen, joten mä taidan nyt vaihtaa sen. Tiedätte ehkä mikä on kyseessä. Joo, kaikki tietää mikä on nyt kyseessä. Tämä tubettaja. Eli mun vanhan YouTube-kanavan niin kuin Pörpelaa, niin mun tyyppi oli silloin tämmönen. Mun YouTube-tyyppi. Älkää ihmetelkö noista pilkuista, koska joo. Ne pilkut on vähän ärsyttävät. Mut siis tässä on Pörpelaa. Eli mun vanhan YouTube-kanavan tyyppi on tämmönen. Ja sitten mä voisin tässä vielä nopea tehdä Ootas. Mä voisin tässä samalla tehdä sen mun oma keksimän tyypin, koska se on kiva. Mä käytän just väärää väriä tähän. Ja tämä tyyppi, minkä mä oon itse keksinyt, niin tää ei oo melkein ollut missään mun videoissa. Ja tää on ollut jossain mun videoissa, mutta mä oon poistanut ne videot, mistä on. Kun mä en tiennyt, että se ei johdu mun YouTube-videoista se täyttyminen, vaan mun tavallista galleriavideoista. Ja mä tein nää just väärin, mutta jos mä tein ensin ton tolleen, koska mun pitää kuitenkin vaihtaa väriä. Sit varmaan tajunnut, että tosta pätkääkään, mutta ihan sama. Varmaan muistatte tämänkin hyppätyypän.